tiedä menikö. Mut niin, mä oon ite saanut kyllä sellaisen kuvan, että on mukava kaupunki ja hauska paikka ja varmaan aika rauhallinen. Ite jotenkin kun asunut suurin osa elämästä Lahdessa ja sitten nyt muuttanut Tampereelle. Mut se on vähän hauska, että koska Lahtea pidetään aina kauhean väkivaltaisena mestana ja näin ja sit se ei oo. Ja näin ja koska esimerkiksi harvemmin siellä saa ikinä turpaa. Mä en oo ikinä saanut koko elämäni aikana, koska mulla on nopeat jalat, mä oon nopea juokseen ja sitten mä oon kompastunut lattiaan johonkin ja pää on pussin oveen ja sitten siitä suoraan hervalta. Näin. Mutta se on jännä, kun kiertää paljon ympäri Suomea eri keikkapaikkoja, niin se on vaan joskus on vaan sellaisia paikkoja, mihin mennessä tulee sellainen fiilis, että nyt ollaan ihan pidetään matalaa profiilia, ollaan varovaisesti ja että ei saada nekkuun ja näin. Ja koska yleensä on sellaisia pienempiä paikkakuntia ja koska Iisalmi on edelleen jotenkin vaan sellainen paikka, mihin ne kauhean mielellään mene. Mä oon pari kertaa siellä ollut keikalla ja molemmilla kerralla jäänyt sellainen fiilis, että okei, että tää nyt ei oo kauhean kivaa. Ja se fiilis on jäänyt oikeastaan siitä, että ollaan menty keikkapaikalle, baariin ja vähän ennen keikan alkua, niin keikkapaikan takahuoneessa paikan portsarit vetää luotiliivit päälle. Muulipunaaripsari. Ja näin. Ja sitten on jännä, että viimeksi tästä jo aikaa, mutta oltiin siellä keikalla, oliko 3 vai 4 koomikkoa siellä jotenkin keikalla, niin jokainen sanoi lavalla ollessaan yleisölle, että aika jännää, että tuolla takahuoneessa portsari veti luotiliivit päälle. Ja sitten tuli tauko, niin se portsari tuli sanomaan, että älkää nyt saatana kertoa, että nyt ne ampuu mua päähän! Ei ole saanut sanoa. Se oli Iisalmi se. Ja se oli hauska. Mut muuten kauhean kiva kaupunkia. Sille. Ja näin. Ja lukiks kukaan muuten, tossa oliko viime viikolla uutisia esimerkiksi netistä tai taisi olla lehdessäkin, oli tällainen uutinen, oli tehty juttu, että tällainen afrikkalaissyntyinen pariskunta, joka on asunut useita vuosia Suomessa, ja nyt sitten kaikille niille, ketkä nyt jotenkin on valmiiksi kädet puuskaan, että oi, nyt tulee varmaan kauhean rasistinen juttu, niin ei tuu. Eli tämä voisi olla ihan vaikka vaan suomalainen pariskunta, mutta kuitenkin afrikkalaissyntyinen pariskunta oli asunut useita vuosia Suomessa, ja niillä oli tällainen teini-ikäinen tytär, mikä ei jotenkin oikein totellut niitä vanhempia ja näin, niin jotenkin tästä syystä vanhemmat lähetti sen tyttärensä väkisin Kongoon. Ja ne sanoi, että mene Kongoon, ja sitten tuli se okei, ja näin. Ja koska ne halusivat, että tytär opi jotain huonoa vaikutteita suomalaista ja näin, ja periaatteessa se ei totellut vanhempiaan, niin vanhemmat oli sitä mieltä Kongoon ja näin. Ja nyt koska paljon tapahtuu kaikkia pahoja asioita Suomessakin ja nuoret on vähän hukassa ja ne ei oikein tiedä mitä pitäisi tehdä, meikö lukioon vai hitsaanko vai näin. Et ne ei oikein tiedä. Ja sitten jotenkin tapahtuu väkivaltaa ja näin. Ja jos vanhemmat olette niin kuin hukassa teini-ikäisten lasten kanssa, niin mun on ratkaisu. Kongoon. Ihan samaten, jos joku Tero-Petteri ei tottele, niin Kongoon. No niin, Tero-Petteri, sä oot taas jäänyt tupakan poltosta kiinni, sä tiedät mitä tästä seuraa. No niin, nyt te varmaan niin kuin varmaan just on, niin annatte mulle varmaan jotain niin kotiarestia niin kuin ei, vaan Kongoon. No niin, varmaan jo suoraleitos lentokone, tämä on lento 424 Kongoon. Voi ei. Ja jos aika paremmista perheistä sulla, no niin Peter, tää on mun suomenruotsalainen imitaatio. Mä en tiedä, onko täällä Oulussa vai suomenruotsalaiset, että tää voi olla jollekin vähän outo imitaatio. Mut suomenruotsalainen. No niin Peter, sä olet taas jäänyt kiinni tupakan poltossa. Sä tiedät ihan hyvin mitä tästä seuraa. Me joudumme lähettää sut pois täältä sivistyksestä johonkin alkeelliseen paikkaan. No niin te varmaan laitatte mut nyt Kongoon. Ei vaan, Heinolaan. Ei lähde, Heinolaan, kyllä. Kyllä.